Moikka! Paira meni. Aamu alkoi siis sillä, että kävin koirien kanssa lenkillä. Sitten tulin äkkiä kotiin vaihtaa vaatteet ja lähdin töihin. Sieltä mä en tietenkään kuvannut mitään. Ja sitten kävin kaupassa, hain lapsen koulusta ja aloin tekemään ruokaa. Ja siis mun piti värjätä hiukset ennen kuin me lähdetään sinne, mutta sen nyt jäi tekemättä. Mä en viitti sitä nyt enää tehdä, koska sitten kun mä itse värjään, niin mulla menee aina niinku jäässä tähän otsaan ja korviin ja niin. Ja sit mä ajattelin, jos mä laitan hiukset kiinni, niin sittenhän ne näkyy, että mun olisi pitänyt tehdä se aikaisemmin tällä viikkoa, mutta saa nyt olla. Ja nyt mä lähden sitten laittamaan kynnet ja sitten pitäisi vähän vissiin pakata. Sitten mä astin yksi päivä uudet farkut. Ne oli Gunnarin mielestä aivan hirveet. Ja täytyy kyllä sanoa, että nyt vaatii niinku itseltäkin vähän totuttelua, koska viimeksi mulla on ollut leveälahkeiset farkut joskus monta vuotta sitten. Onhan ne niinku paljon mukavammat päällä kuin sellaiset pillifarkut, mitkä kiristää ja puristaa. Tai niinku, joo, mulla on aina semmoista jotain joustavaa kangasta, mutta silti paljon mukavammat jalassa. Mutta se, mikä siitä tekee vähän niinku semmoiset, tai miksi se just vaatii totuttelua, on se, että musta tuntuu, että joka ikinen kenkä näyttää tyhmältä leveitten lahkeitten kanssa. Niinku, jos mä katson toisia ihmisiä, niin ei niillä välttämättä. Niin, mutta niin kuin jos mä itse, niin ihan sama on se sitten lenkkari, korkkari, joku sandaali kesällä, balleriina, ihan sama mikä, niin mun mielestä ei sovi leveitten lahkeitten kanssa niin kuin mulle. Mutta sitten kun mä katson toisia, kenellä on niin kuin leveälahkeiset housut, oli ne sitten farkut, mustat, minkä väriset tahansa, ei niillä näytä tyhmältä, mutta musta tuntuu, että jos mä nyt heittäisin tähän jotkut tennarit, lenkkarit, näyttää tyhmältä, korkkareista puhumattakaan. Ja mähän en voi oikein edes korkkareita käyttää, että jos on pakko, niin hetkellisesti tai pieniä aikoja joo, mutta sitten on ainakin, että jos ei muuten ollut jumissa, niin sitten ainakin on, että vanhaksi ei ole tulemista. Ja sitten toinen asia, että millainen niinku yläosa niiden housujen kanssa on, niinku, että musta tuntuu, että jos on niinku, tommoset niinku pillit housut, tiukat housut, niin sit yläosa voi olla semmonen niinku rennompi. Mutta jos sulla on tollaiset rennot housut, missä on leveät lahkeet, niin sit tuntuu, että niiden kanssa pitäisi olla yläosa niinku tiukka tai sitten joku kropattu. Mut sit taas, no kun nyt ei vielä ole kesä, niin ei kyllä oikein kehtaa kulkea missään napapaitassa tuolla pitkin kyliä, enkä tee kehtaa kauheasti muutenkaan, mutta kesällä mun mielestä kyllä niin kuin ihan hyvin voi. Olit sit minkä ikäinen tahansa, mutta tälleen niin en mä ainakaan itse kyllä koe kauhean mukavaksi laittaa jotain kropattua paitaa sitten. Ja sitten toinen, että kun on kylmä, niin mulle ei niitä takkeja tai niinku just takki sellaisten housujen kanssa, että jos sulla on niinku pillit housut, niin sit sä voit laittaa pidemmän takin, sä voit laittaa lyhyemmän takin. Ja sitten niinku, no millaisen vaan periaatteessa. Mutta sit jos sulla on tollaset niinku tosi leveät housut ja sä laitat sellaisen niinku, pitkän takin, siis semmoisen vaikka polvimittaisen, niin taas sama juttu. Mun mielestä nimenomaan mun päällä näyttää todella tyhmältä. Mutta sitten kun mä katson muita, niin ei mun mielestä niillä. Se näyttää tosi tyylikkäältä ja hienolta, mutta sitten taas mulla se näyttää aivan kamalalta. Niin, että mulla on niinku tämä takki ja sitten mulla on sellainen no ihan tuulitakki. Sitten on sellainen kevättakki, musta, semmoinen polvipituinen, ehkä vähän lyhkäisempi. Mä en tiedä sanoinko musta. Ja sitten villakangastakki, musta. Ja sitten sellaisia jotain, niin nahkatakki on ja en muista, kai mulla jotain muitakin on, mutta kuitenkin niin musta tuntuu, että jokainen niiden housujen kanssa
näyttää hölmöltä, että se just, että vaatii niinku totuttelua siihen, että taas on tollaset. Kun sit mä muistan silloin, kun oli ensin ne leveät lahkeet ja sitten tuli niinku muotiin, että pitää olla pillifarkut, niin sit silloin mä muistan, että mä en ikinä laita tollasia jalkaan ja nyt on sitten toisinpäin, että mutta siis ne oli kyllä oikeasti tosi mukava, tai paljon mukavammat jalassa, niin kuin sitten taas sellaiset pillihousut. Mutta nyt täytyy mennä sinne kynsihuoltoon, kello sen verran. Nyt ne on ollut melkein kuukauden, niin katsotaan millaiset nyt sitten tällä kertaa tulee. Tämmöiset tuli. Nyt sitten koirat ulos ja sitten olisi pakkaushommaa tosiaan tiedossa. Ihan kiva lähteä. Siinä vähän katsottiin säätiedotetta, niin tänään tai meidän yksi kaveri on siellä jo, niin siellä on ollut 23 astetta. Mutta sitten katsottiin just, että sit huomenna pitäisi olla ja sitten pari päivää ainakin eteenpäin, niin näyttäisi, että sateellisen eikä olisi niin lämmin. Toivottavasti se muuttuu, mutta ei voi mitään. Et on mitä on sitten, mutta ei oikein tiedä mitä sinne sitten kannattaisi mukaan. Ja sitten mulla olisi tähän loppuun semmoinen kysymys, kun mä katsoin, että ei puuttuisi ihan kauheasti enää ton 2000 seuraajaa täynnä, niin mikä olisi sitten sellainen 2000 tilaajan spesiaali, että kertokaa mulle sinne kommentteihin, että mikä sellainen olisi. Mutta eipä sit muuta. Kiitos kun katsoit. Moikka!